Miisa Musikantin päiväkirja, 3. joulukuuta. Liikunta on tärkeää kaikille. Tänään harjoittelimme tonttutanssia. No niin! Hyvä! Tehdään sitten vähän alkuverryttelyä, niin pysyy paikat lämpöisenä. Ensin kädet kohti varpaita, sitten taivasta niin ylös kuin saatte. Ja varpaita. Ja taas kohti taivasta, niin ylös kuin saatte. Hyvä, ja vielä kerran uudestaan. Ja taivaasta. Pyöritelkää käsiä eteenpäin. Hyvä. Ja taaksepäin. No. Sitten, oletteko valmiina tanssimaan? Joo! Joo, hyvä. Mä teen ensin perässä ja muistuttakaa mielenne niin hyvin kuin muistatte. Ja. Ensin laittakaa käsi sydämelle ja kiittäkää itse. Just noin. Ja ympäri. Ja toisen puolelle ympäri. Hyvä. Ja toinen puoli. Vielä kerran ympäri. Mennään eteenpäin. Ja taaksepäin. Eteenpäin. Ja taaksepäin. Vielä kerran. Vielä kerran pyöri ympäri. Sitten mennään rinkiin. Yhdessä. Käsistä kiinni. Ja pyöritään ympäri. Ja toinen suunta. Tiuku on kyllä todella hyvä opettamaan tanssia. Voisikohan minusta tulla tonttu balleriina? Se mi
aikojen.